No niin, terve taas kaikille. Tervetuloa Selitteretin pariin. No, nyt mä saan nuo ensimmäiset firman kuvat tähän. Mä en oo firmassa. Tässä firmassa on. Niin. Nytten me pelataan nää julkaisilla. Ja katsotaan meneekö tää paremmin kuin mun toinen. Siinä toisessa. Sitä perheestä, joka pitää selvittää heiltä, on enää yksi jäljellä. Että ei oo mennyt sitä toisessa hyvin. Mutta monta juttua on oppinut nyt tässä. Katsotaan, osaankohan mä tehdä ensin. Elikkä tapetaan kaikki vastaan tulevat. Ei kannata omistaa kovin paljon näitä ylimääräisiä ukkeleita. Hetkonen, meillä on kaksi toiletti. Kuka? Miksi meillä suihkua? Toki se suihku vie hyvin. Joku craftaa moppin ja puketi, että voi siivota tää huusholli joskus. Mä en saa mahtumaan tätä minnekään. Noin, craftaa, noin. Sitten sä voit siivota koiran kakat pois. Kaikko pikillä on kaikki hyvin, on kaikki hyvin. Toki on ihan OP tappeluissa. Se niinku tappaa melkein yhden tyypin omalla vuorolla. Ihan OP. Nyt se meidän huone haisee kaikkialla kakkaa. Nyt voit cleanata koko shelteristä, kun muut nukkuja. Meillä on yksi tavarasentä. Se on varmaan se aloitustavara. Onko tässä aloitustavara? Kai tässä nyt on. Pystyttäisikö me kohta lähettää nuo vanhemmat tänne? Eino ja Mari. No Eino tarvitsee. Eiku, joo. Eino. Ei, et sinä vaan, ei no. Ei no. Käypä käyttämässä toilettia. Äläkä nuku. Ja sitten juo vettä. Niin päästään lähtemään. Ja jos meillä on kaksi toilettia, niin mä puket toilettia ihan surkea. Se likaa nää tyypit koko ajan. Se voisi hajottaa sitä tavaraa sentä. Sen sitten hajota tuo. Joppa nyt kunnolla. Noin. Viimeksi sillä toisessa maailmassa mä sain 3 puuta siitä. Noin. Ihan sama. Noin. Eino ja Marge. Ihan sama. Lähtekää. Kirkolla ja tuolla. Voisiko käydä täällä asti? Käydä tuolla asti. Nyt käy 3 paikkaa. Ja sitten doke. Doke pitää ottaa mukaan. Ai niin, meillä on nyt tätä tavaa. Täällähän menee monta kertaa paremmin kuin siellä toisessa maailmassa. Mä en edes muista mitä täällä on. Noin. Meillä on jo tommonen muovikaski. Sitten Marke. Ota tommonen. Tommonen. Sulle muovipussi. Noin. Doke. Missä doke? Tänne alaskin voitais laittaa valoja. Me käytetään muutenkin aika vähän energiaa. Sitten nääkin pitäisi jossain vaiheessa korjata. Paljonko se suihku maksuikaan? Tää on Mexif toilet, niin missä on Mexif suihku? Mexif suihku shower, nois tässä. Mä haluaisin niinku tän kuutsoverin, koska tais monta kertaa parempi.
Mutta kun mulla ei ole varaa niinku päivittää tätä. Ei. No ihan sama. Nyt tulee... Tutkikaa jotain. Niin. Upgrade. Mutta puuttuu noita hinglejä ja roppeja. No nyt alkuun voi kumminkin sitten tehdä se. Olisiko tätä muu liikuttaa tästä pois? Mä en tykkää, että se on tässä. Ihan kiinni. Noi, mitä löydettiin? Aa, me löydettiin vierailijoita tai... No, kirkko. Löydettiin jotain satunnaisia tyyppejä. Niin. No. Ei mulla tärää. Joo. Ota mukka. Jee, saatiin viippi. Ja toinen täytyy. Jei. Vitsi mun ääni meni. Ei mennyt ääni, vaan kurkku meni tukkoon. Jes! Nyt tuli vaikka mitään hyödyllistä. Otetaan kaikki. Ja me saatiin uusi ukkeli. Jei. Jee, kolmas päivä. Otapa muuten asujaa. Et sinä. No oikeastaan sinä voit ottaa. Ja ei mikin voi ottaa suit ja sitten me korjattu. Ja tämä sinäkin voit me korjattu. Koska jos nuo hajoo, niin me ollaan niin kuoleita. Miksi tää yks stressaantuu? Ihan hyvin. Sillä ei ole omia vanhempia kotona, jos joku satunnainen tulee tänne muuten vaan. Totta kai pitää tutkia kaikki alueet. Ai niin, meillä oli jossain koululla niitä tavaroita, oliko? Mä menen kattokaa tämä oma video. Jee, lisää toimintaa. Pieni tavo. Painotu jätkä. Okei. Okay. Mitä mä teen tällä? Otetaan tappelu. Varastetaan tavat. Kato, koirat ihan OP. No, kaksi viimeistä meni huonosti, mutta yleensä tekee just tolleen 20 vahinkoa, tai niinku kolmasosa, ja yleensä niinku tappaa. Sillä ei asetta. No, se blokkas. Olisi lyönyt kovempaa. Syrjitte varastetaan meidän asetta. Jee, me tainnutettiin se. Koira, pure. Mikä kuuluu? Mä äänetän tätä subtueta, jos se niinku... Ai, se lyö me. Se tuli bleedi. Nyt se tuli. Ai niin, tää ei osaa lyö. No, koira voitti. Koira. Piki voitto. Jes, toinen muipus. Kannatti. Oli vuodet. Ei näin saanut traumaa. Jos näin saa ikinä traumaa, niin se on aika hyvä juttu. Tällaisessa tappelussa, niin sitten mä vaan levyjä. Levyt on parhaat, koska ne on aika arvokkaita. Ei, ei, niin. Ota. Suitti ja sitten craftat tätä laatikko meille. Tonne laatikko, niin kaikki on hyvin. Tääkin voisi palauttaa ton. Pystytkö mä nyt tekee suihkua? Tänne. Ah, mä saan tehty. Hyvä. Jes, ja vettä tulee. Tähän menee hyvin.
Noin. Mutta kiitos kun katsoitte. Toivottavasti nautitte. Tää... Vitsi noita. Nää kaksi on arvokkaat kanssa. Moikka.